Ei oikein mukava maalaushetkiä. Toivoo taidemaalaaja Svetlana Ruoho ja tässä on ihana hauska jouluaiheinen maalaustunti kanssani. Ja tätä maalaustuntia pitään työväenopiston kurssilaiselle sekä sinulle. Tässä meillä on ihania, hauskoja, kiehtovia jouluaiheita. Esimerkiksi tällainen lintu voisi olla vähän tyylistetty ja ennen sitä, kun rupean sitä maalaamaan kanssasi, öö, vähän hahmottelen ja kerron vähän mittasuhteista. Sitten mä poimin netistä vielä tosi hauskoja semmoisia piparsettiä ja erilaisia myöskin tioaisia sekä peuroja. Esimerkiksi jolla on tämmöinen tontu, tontulakki päässä ja tällaisia hauskoja marjoja. Eli tarkoituksena oli tehdä tämmöisiä oikein kivoja, iloisia joulukuvia. Niitäkin voi pieninä taulunakin pitää tai tervehdyksenä naapurille tai kenelle vaan. Lapsen lapsen kanssa on tosi kiva tehdä esimerkiksi sellaisia aiheita tai omaksi iloksi. Ja nyt ruvetaan vaikka tästä ihanasta linnuista. Noin. Ja minäkin voisin hahmotella sellaista lintua vähän niin kuin eri asennossa ja sitten katsotaan. No, aloitetaan ihan tuosta. Mulla on pehmeä kynä ja mitä oli mielessä, joo, mä laitan vaikka tähän ja puhun mittasuhteista ja suosittelen esimerkiksi, kun kerroin jo tunnin alussa, että tosi kiva maalaan tässä vesiväreillä ja akvarellilla sekä mun mielestäni aika hyvä käyttää tässä, kun tämmöisiä suht helppoja teemoja, käyttää erilaista tekniikkaa, mistä saa lisää tietoa, jos katsot muitakin videoita, esimerkiksi mustetta ja suolayhdistelmistä tarkoitin, tai maskiaineista ja kaikkea muuta. Mulla olisi täällä valmiiksi semmoinen pieni paperipohja, vähän parempi laatuista, mutta tässä mä vaan hahmottelen ja piirtelen erilaisia. Ne ovat vähän tyylistettyjä, ei ole oikein semmoisia oikein näköisiä ja mun mielestä on siinä just sellainen hauskaa juttu. Ja kun sä rupeat maalaamaan heti suoraan valmiiksi esimerkiksi niin kuin korttipaperille ja korttipaperiksi kannattaa ottaa vähän sellaista paksumpaa, vähän kartonkitapaista ja vähän paksumpaa paperia, laadukasta paperia. Noin. Ehkä ei tarvi, jos et halua, että näkyy noin lyykynän ääriviivoja. Ei kannata niin kovasti painaa lyykynään kuin minä. Mutta jos sä haluat, että se tavallaan niin kuin osallistuu osaa sitä lopputulosta, mikä saattaa voi olla myöskin tosi kaunista, silloin voi käyttää. Sen takia mä luulen, mulla ei näy lopputuloksessa kortin vaiheesta, kun mä tein ihan korttia. En halua, että olisi näkyvillä toi lyykynän jälkiä. Sen takia ekaksi minä maalaan tai piirrän ja hahmottelen kynällä ja sen jälkeen voisin helposti siirtoa jo paremmalle paperille. No tällainen ja pyrstö, jos huomasit, mä oon tuossa tehnyt vähän eri tavalla. Mä jotenkin tykkään, että toinen puoli olisi vähän pidempi ja toinen puoli olisi vähän niin kuin lyhyempi. Mun mielestä se antaa jotakin sellaista perspektiiviä. 2 jalkaa, mihin haluat, mutta noin jalatkin pystyy tekemään vähän ilmekkäämpi, ei vaan 2 sellaista tulitikkuja, sellaisia 2
tämmöisiä taivutettomia keppiä, mutta voisi vähän ilmekkäämpi olla. Ja jos sä muistat eläimillä sekä linnuilla polvet taipuu taakse. Saadaan niin tällaisella ihanilla yksityiskohdilla vähän elävämmin näköiseksi. Tällaista näin. Ja tietenkin tulee saappatkin ja silmästä, niin kuin mä lupasin mun kurssin osallistujalle, myöskin yritetään tehdä vähän elävämmin näköinen, vaikka tämä kuva on aivan mainiota kyllä ja tosi kiva inspiroida siitä ja mahtava, kun tällaisia on ja poimin sitä netistä jonkun toisen taiteilijan tekemään. Se on ihana aihe. Silmäkin mä yritän ehdottaa sulle tehdä sille esimerkiksi olisi sellainen niin kuin ihan ympyrä ekaksi, noin. Ja sen jälkeen se vähän voisi muistuttaa sellaista niin kuin siementä. Esimerkiksi molemmille puolelle, vastakkaiselle puolelle voit laittaa, mä näytän tästä. Noin. Jos huomasit, katsoa vähän tarkemmin. Tällaisia, vähän, niin kuin, vähän muistuttaa vähän sellaista sitruunaa. Joo, kyllä vähän sen tyyppistä esimerkiksi. Ja tietenkin kannattaa jättää tällainen huippuvalo, siitäkin ollaan puhuttu monesti aiemminkin monta kertaa, kun maalasimme erilaisia eläimiä kaikkea. Meillä oli joskus ihania peuroja ja kauriita kyllä, ja siitäkin ollaan puhuttu, mitenkään tätä silmä saa elävämmän näköiseksi. Se on niin kuin toistaan vähän tyylistetty lintu. Se ei välttämättä, toki jos sä oot tarkkaa ja haluat nimenomaan saada jonkun tietynlaisen lajin, totta kai kannattaa katsoa vähän tarkemmin ja katsoa noin mittasuhteet. Ja nimenomaan tässä voisi olla vielä luomet, pikkasen niitäkin voisi. Mutta ehkä ei tässä tapauksessa, että se näyttäisi iloiselta, tarvi niin tarkasti tehdä. Minun mielestäni tässä on tärkeää aika siisti tekninen toteuttaminen ja sitten vielä kuinka iloinen kortti, mutta on lopputulos, mutta tällainenkin voisi olla siinä. Tässä mä yritin näyttää, mitenkään sitä voisi tehdä, jos ei ole liian semmoinen pieni, mutta jos se on ton kokoinen, esimerkiksi ihan vain puoliherneen kokoinen, joku semmoinen, siis tietenkin ei siihen oikein mahdu paljon yksityiskohtia. Ja sitten minkälaiset saappaat? Mielestäni toi saappat, mikä oli kuvassa, oli aika hienoja, mutta voisi vaikka tällainen ilmettää keksiäisille. Miten noi saappaita kyllä maalataan. Voisinkin nyt erikseen esimerkiksi, eli tulee tällainen vaan varssi saappaassa ja sen jälkeen on tämmöinen ovaalimainen alaosa. Ja niitäkin voi loivasti yhdistää. Siitä tulee sitten vähän ylöspäin sitä varretta voi vähän leveämpi saada ja siihen yläosalle tällainen karvainen koristelu. Kyllä, mutta mä jotenkin haluan vähän iloisemmaksi ja mä luulen, että tein vaikka jotenkin sellaista, vähän niin kuin ilmettä siihen. Noin, ja sitten tähän voisi tulla keltaista, punaista, mitä vaan. Tämmöinen. Jos haluaa vaikka toista siipeä vähän saada näkyviin. Sekin on hauska. Tämä on tämmöinen oikein melkein tanssiva tyyppi. Eli silloin kun on pohja semmoinen
hauskaa ja tämmöinen ei hirveän vaativa. Silloin mä voidan vaikka minkälaisia. Sitten yleensä, jos huomaat pyrstöstä vielä pari sanaa ennen kuin ruvetaan jotakin maalaamaan. Yleensä pyrstö on ulkopuolelta, siis niin kuin ylhäältä vähän tummempi, ja kun sisäänpäin niin kuin vatsan puolelta se on vaaleampi. Niin kuin tässäkin kuvassa tehty. Eli tämä asia kannattaa ottaa huomioon. Se on tehty täällä oikein asiallisesti hyvin. Kyllä. Ja sitten sen jälkeen tästä rinnan puolesta välistä vähän niin kuin alaspäin. Tästä päin kannattaa vähän vahvistaa varjostuksen. Tästä alkaa sellainen taipumiskohta. Ja tästä näin tulee tällaista. Noin. Ja no ei vaan pelkää saappailla, kyllä pärjää. Tässäkin voi olla tontulakki päässä. Se on vain pelkkä piirustus, mutta sekin hauskaa. Ja itse asiassa, jos jotakin sen tyyppistä piirtää tai pelkkää mustalla esimerkiksi kynällä tai tussilla, joku brush-tussi voisi olla hyvinkin tässä. Sitä tulee aika upea ja pari roiskeita, kaksi pari, siis niin kuin semmoista vetoa, muutama roiskeita värikkäistä, joku kulta tai punaväristä sävyä voi heittää siihen paperille. Ja se on siinä, voisi olla tosi hienoa. Ja jos haluat tehdä samanvärisiä saappaita, kiva juttu. Jos haluat niitä vähän niin kuin jopa eri parit, sekin hauskaa. Joskus lapset tykkää laittaa tai kiireistä. Koto ei välttämättä aina löytyy. Tai jotkut eivät välttämättä välitä tästä, että pitäisi olla ehdottomasti samanlaisia, kaksi samanlaista sukkaa. Voi olla vähän erilaisia, vaikka ne istuisi vain jalkaa hyvin, ja se on siinä. No, mä ajattelen, mä oon löytänyt tästä, en epäile yhtään, että osaat värittää tätä sen tyyppistä lintua hienosti, ja mä olen löytänyt tätä brush tussia itseltäni, ja tuossa haluaisin jotakin sillä tavalla myöskin tehdä vähän pelkistetty versio. Ehkä ei niin paljon väriä käyttää, koska se on hauskaa erilaisia tekniikoita vähän kokeilla. Ja mä luulen, mä voisinkin piirtää nyt vaikka tälle paperille ja vähän heittää väriä. Joo, tämä on ihana, hauskaa tiaisen lintu. Se on vähän mustavalkoisena täällä. Oli tehty ihan yksinkertaisesti lyykynällä ja oli inspiroitukin tästäkin. Eli huomaa täällä vähän niin kuin erilainen, ihan oma vaihtoehto. Ja sitten mä haluaisin näyttää sulle, mitenkään voisi esimerkiksi pelkästään tällaisella brush-tussilla pystyy tekemään tämmöinen hauskaa. Eli kokeillaan erilaisia tekniikoita saman tien myös. Ajattelen seuraava esimerkiksi, mä voisin kokeilla tehdä vaikka peilikuvana. Taas aloitan ihan yksityiskohdista. Tietenkin, jos haluat, voit vähän hahmotella lyykynällä. Joo, ja nyt se vähän jännittää, koska sitä tussia tuskin pystyy, vaikka en tälläkin käyttänyt yhtään kumia, mutta tussia ei pysty enää korjata ollenkaan. Noin, ja noin viivat, jos on siis tehty, sitten ne ovat kyllä siinä.
Noin ja toinen jalkaa vähän eteenpäin tähän. Noin ja tuossa saapatkin iloisesti. Tästä näin ja silmä. Ja voit keksiä vaikka ripsetkin sille. Miksipä ei, jos haluaa. Se voisi olla sellainen alkuvaihe. Ja pikkasen tietenkin sitä mustaa voi laittaa mukaan. Ja sitten seuraavaksi, jos puhutaan eri tekniikoiden yhdistelmistä, niitä on hauskaa kokeilla. Katsomaan tässä ihan vedellä toi tussi tavallaan pystyy laimentamaan. Eli ihan pelkästään vedellä jo tulee tällaisia niin kuin jälkiä. Noin. Sitten vielä, jos halutaan kuitenkin sillä semmoista punaista, tuli taakse, no se voisi olla lakkeaisena ihan, siis lakkina ihan hyvin ja tällaisiakin voi. Ei niin tarkasti. Ja kun tussi yhdistyy punaisten kanssa, tulee vieläkin yksi sävy. Tavallaan vähän tämmöistä kylmäharmaan sävystä tulee tohon. Ja jos me puhuttiin siitä, on mielenkiintoista kokeilla tätä musteiden ja suolan yhdistelmää. Katsotaan, tuleeko tähän suola sopivasti. Noin. Tässäkin esimerkiksi kuvassa, mistä me inspiroidaan, siellä on tämmöisiä täplekkäitä vihreitä saappaita. Jos vaikka esimerkiksi haluat käyttää sitä maskia, sä voit jättää noin. Tai laittaa etukäteen maskilla tämmöisiä pieniä pilkkuja. Ja päällekkäin olisi helppoa vaan maalata kokonaiseksi. Ja sitten kun se kuivuu, väri kuivuu, sä voit poistaa sitä maskia. Tulee tämmöisiä valkoisia pilkkuja esille. Kyllä näin. Mutta mutta toinen vaihtoehto voisitkin ihan heti saman tien jättää noin valkoisia. Tai kolmas vaihtoehto, voit käyttää jotain peitteväriä, valkoista peitteväriä ja päällekkäin silloin, kun melkein kuivalla esimerkiksi tai täyskuivalle pinnalle voisi tehdä tämmöisiä pieniä valkoisia pilkkuja, jos haluaa. Mm. Jos tulee mieleen esimerkiksi jotakin korjata, jos ei heti sillä tuntu siltä, että korjattamatta ei onnistu tai jotakin haluaa vähän muokata, mä kokeilen tässä sitä ilmettä esimerkiksi. Mulla on täällä sellainen valkoinen peitteväri. Silläkin pystyy vähän sävytettä sitä kuvaa ja mun mielestä se sopii aika hyvin
itse asiassa tekisi mieli sille sellainen poskekin saada. Samalla me ollaan niin kuin linnun kurssilla erilaisia tuossa tekniikoita kokeillaan sekä vähän niin kuin linnun muotoja. Ja ei välttämättä joka paikassa pitäisi olla maalattu täyteen. Siis joku yksityiskohta voisi tehdä vähän tarkemmin kyllä. Ja sitten, jos haluat vähän korjata ääriviivat, jos tuu mieleen, mutta toisaalta ei välttämättä, niin kuin mä sanoin, olla täydellinen, ei missään nimessä, ja kuka tietää, mikä on niin kuin täydellistä. Siis jos tuntuu siltä, että ei oikein tietää, onnistuiko hyvin vai ei, kaksi vaihtoehtoa tässä olisi. Mutta ainoastaan yksi vaihtoehto otetaan vähän pois. Siis ei tarvi liikaa mietiskellä, onko hyvä vai ei. Ja ei kannattaa niin kuin repeä pois, mutta tai heittää roskikseen. Siis anna olla hetkeksi ja voisit katsoa vaikka sitä huomenna. Tai toinen vaihtoehto voisi olla näin, että ota vaikka valokuva itse puhelimella ja katso miltä näet. Saattaa olla, että senkin avulla esimerkiksi pystyy näkemään tällaisia asioita, mitkä ei heti osaisi niin kuin livenä ottaa huomioon esimerkiksi. Ja toinen juttu myöskin, mä kuossen päällä laitoin tähän mistä muustetta. Aika hauskoja tämmöisiä tekstuuria tulee. Mä voisin näyttää tänne noin lähemmäksi. Katso tällaista. Noin. Ja sitä pyrstöä voisi. Tai siivetkin. Voisi vähän jatkaa. Se olisi sellainen oikein ylpeä herra tällä. Noin. Ja kyllä puhelimella joskus galleriasta katsottuna tulee jotakin niin kuin ideoita. Ja meidän kurssi rakentui silleen, jos joku törmähtää tähän mun avoimelle toi YouTube-tunnelle ja katsoo, mitä ihmettä me ollaan tässä tekemässä. Rakentui silleen, että meillä on sellainen WhatsApp-ryhmä, jossa pidetään yhteyttä ja mä annan kurssilaiselle heti palautetta tarvittavissa. Kyllä ja pidetään yhteyttä. Muutenkin siellä asioista, mitkä liittyy tähän meidän opetukseen. Ihmettelen, mitä mä sain sille pyrstöä erikokoiseksi. Tämäkin voisi olla aika hauska idea itse asiassa. Voisi vaikka toiselle paperille. Ja kortti, ei välttämättä kortti pitäisi olla ihan vaan yhdestä paperista. Se voisi olla aika hauskaa. Tässä on toinen vaihtoehto. Mä laitan ihan valkoiset tämmöiset pisarat tähän näin. Ja nyt melkein samanlaiset saappaat. Tai töppösit sillä on. No. Hyvä ja vähän lisää tekstuuria. Noin. Aika hauskaa itse asiassa. Joulukortti se voisi olla. Ja jos haluaa pikkasen lisää elävyyttä, niin suojella vähän. Mulla on aina sellainen ratti tässä. No. Siivelen jollakin voi maalata vaikka seiniä ja jotakin niin kuin ikkunan pieleen. Ja tälläkin avulla saisi upeat noin roiskeet myös.
Joo, vielä edelleen yritän saada vähän hyvää ilmettä mun joululinnulle tänne. Ja haluaisin vielä sanoa näin, että tuossa puhun siitä, että varjostukset meitä ei koskaan häiritse. Ne just auttaa saada kuvasta vähän sellaista elävyyttä ja kolmiulotteisuutta. Ja siksi niitä aina tutkitaan ja mietitään. Vaikka mä sanoin tässä esimerkiksi sellainen juttu myös mielenkiintoista vähän tutkia, ottaa huomioon sellainen asia, kun mä kerroin tässä, että vähän niin kuin mahan alapuolelta voisi seurata sellaista varjoa, eli tavallaan tästä linnun vartalo edessä vähän taipuu ja täälläkin pitäisi olla joku semmoinen niin kuin valon ja varjon raja. Ihan pitää paikansa, ihan ok, ihan oikein sanon. Mutta sitten kun sä katsoit mun kuvaa, värillistä kuvaa, toista kuvaa, voisit sanoa hetkinen Svetlana, mitä sä oot tässä tehnyt? Sä oot laittanut yhtään niin kuin tummemmaksi alaosa, vaikka kerroit näin, että täällä on varjo alhaalla ja varjo on yleensä vaaleampi kuin tietenkin valo. Ja miksi tässä ei ole yhtään tummuutta, mutta sä oot laittanut vähän niin kuin toisteenpäin, just valon puolella oot laittanut väriä ja varjosta se tavalla melkein puuttu kokonaan. Jotakin siellä tämmöisiä tussiviivoja vaan. Sekin ihan hyvä kysymys olisi. Ja tähän kysymykseen pystyn mielelläni vastaamaan. Tässä tulee semmoinen vähän poikasen näköinen, koska poikasella on iso semmoinen nokka. Jatkan tätä, mistä olen puhunut tärkeistä asioista. Jos vaikka mun kurssilaiset piirtäjä maalaa ahkerasti ja eivät hirveästi ehti seurata, mitä mä puhun, suosittelen sen kuitenkin sitten selailla tätä mun opetusta vaikka sitten lähettämästä linkistä. Mitä mä tässä olisin halunnut sanoa. Tarkoitin sitä, ihan niin kuin molemmat vaihtoehtot, mitä mä oon tässä tehnyt, ovat oikeat. Tavallaan, kuinka oikeat? No, toimivat, sanotaan näin. Ei oikeasti taiteissa ole sellaista oikea tai väärä. Tälläkin käsityksellä ehkä en olisi halunnut operoida tässä, ainakin meidän tunnella. Noin, mutta jos huomaat valon ja varjon rajat, mä olen tehnyt molemmissa. Näin. Tässä on, jos huomaat, taipukohta vähän niin kuin alempana, eli täältäkin ääriviivasta voi seurata, mistä on taipumiskohta. Tämä on just siihen kohtaan vähän hahmottanut sitä varjostusta. Täällä on enemmän, Herra on vähän enemmän ylpeä tai jotakin sellainen, ja sillä on rinta vähän kohotettu, jos huomaat sen tällainen noin vähän ylöspäin. Ja sen takia, eli kaikista kohotettu kohta, kupera kohta, jos mä sanon oikein, tuossa se on täällä, vähän niin korkeammalla tasolla. Ja just täällä korkeudella mullekin tehty tai hahmoteltu vähän tummemmalla sävyllä, jos huomaat, toi valon ja varjon raja. Mutta miksi mä en sen jälkeen maalannut sen tummemmaksi? Kyllä mä voisin, ei se haittaa mitään, mutta sitten
se jotenkin tyyli, millä mä oon tässä tehnyt, mitä mulla oli ajatuksena, että se jotakin vähän niin kuin sulautuu siihen, koska mä tiesin, että tälle taustalle mä en enää maalaa mitään. Eli tähän ei tule tällaista niin kuin kolmeulotteista taustaa, koska korttit, tämmöiset tyyliset maalaukset näyttävät aika raikkaalta ja kivalta silloin, kun tausta vähän niin kuin pysyy samalla väreillä, mikä oli alusta. Semmoinen, tässä tapauksessa valkoinen, jos me olisimme ottaneet, joskus voidaan kokeillakin ottaa tällaista, jos kiinnostaa peiteväriä esimerkiksi ja vähän pastellivärejäkin esimerkiksi pastelliliituja käyttöön ja työskennellä vähän maalata tummemmalle taustalle, vähän sävytettylle paperille. Noin, ja silloin on hyvä käyttää sekä tässä vaiheessa myöskin käyttää tässä valkoinen paperi täys mukana. Ja varjot yleensä, ne vähän niin kuin sulapuu siihen taustaan. Ja kun tausta on mulla valkoinen, sen takia varjokin tehty niin kevyesti, että se vähän niin kuin menee siihen kauemmaksi. Mutta vähän sinne sulautuu siihen, ei näe niin selkeästi. Mutta mä korostin kuitenkin tähän, koska haluaisin näitä punaisia väripilkkuja, värikontrastia, vähän joulutunnelmaa, laitoin siihen punaista ja erilaista punaista, kylmää ja lämmintä sekä vähän roiskeita laitoin sinne varjon puolelle, mutta ei liikaa. Sitäkin mä pystyn. Nyt kamera varmaan kohdistuu. Sä näet, mitä siellä noinkin tapahtuu. Mulla ei hirveästi siipi voisi olla tai voi olla ilman. Kaikki vaihtoehdot on hyvä ja itse asiassa tämäkin voi leikata noin ja liimata vaikka tämmöisellä punaisella tai jonkun harmaan sävyisellä. Harmakin sopii aika hyvin tähän myöskin. Vähän paksummalle kartonille. Silloin sitä tulee upea kortti ja esimerkiksi jos hopealla kirjoitat vielä oman signeerauksen tai pistelet siihen tai joku hyvä joulua tai mitä vain jouluodotusta vaikka, sekin näyttää silloin tosi tyylikkäältä. Semmoinen ehdotus. Eli korostetaan vain varjon ja valojen rajaa ja mietitään, minkälainen tausta meillä on. Jos tausta on valkoinen, varjokin voi olla joskus niin kuin täällä tyylillä tehtyillä maalauksessa tai piirustuksessa, mitä sitä kutsutaan ikinä. Nopea luonnostelu voisikin olla vähän kevyempi kuin valokohta. Toivottavasti osasin vastata ja se oli tärkeä minun mielestäni juttu. Ja tästäkin voisi itse asiassa keskustella nimenomaan joskus lisää ja harjoittella sitä lisää. Siis niin kuin oppia näkemään siitä ja tekemään. Mutta siitä tulee molemmista tosi hauskoja. Minäkin jatkan täällä vielä tätä aihetta. Jotenkin se oli kiehtova tästä, kiinnostavaa ja tästä alkaa hahmottelemaan vielä kolmatta lintua. Vähän eri tunnelmaa saattaa olla, että vähän eri sävyinen niin siitäkin tulee, mutta ajattelen vähän itseä lisää ilmeitä erilaisella vähän niin kuin liikkeellä ja mietin sitäkin, että
nokkakin voisi olla esimerkiksi täällä enemmän auki. Noin, ja hymyäkin voisi vähän ilmekkäämpikin saada. Ja tää on hyvä vähän ihan lyykynälläkin hahmotella ja piirtää. Itse asiassa se on niin helppo materiaali, mutta silläkin saa vaikka mitään. Eikä tarvitse siis paljon tavallaan työpöydällä, kun vaan oma lyykynä ja vähän parempi. Tulostuskin paperille pystyy tekemään mahtavia juttuja, mutta mä jotakin niin tykkää, kun paperi vähän paremman laatuinen, että se kuitenkin ainakin vähän kestää sitä pyyhkimistä esimerkiksi. Se on niin kuin hauska. No, ja mitenkään sillä joku tontu lakki. Pitäisikö sille vai pärjäämmekö ilman siitäkin? Katsotaan. Jos tulee tällaisia hauskoja siveltämän vetoja, silloin ihan hyvä. Nyt mä ajattelen kokeilla. Tässä oli aika paljon peitteväriä kuossia. Täällä on roiskeita tällaisia ja aloitin tätäkin ihan sillä brush tussilla. Ja sitten kun rupean pikkasen vielä veden kanssa tässä maalata, huomasin, että se vähän laimentaa siitäkin ja tulee vaan mitä vaan sattuu nyt tällä hetkellä lähellä olla pöydällä ja sen kanssa vaan työskenteleen. Tässä on vähän kuossia ja hauskoja tällaisia vielä. Tekstuuriakin sain. Haluaisin näyttää vähän lähemmäksi jalkoihin. Tuli tällaisia. Käsisappasta tehty vähän niin kuin eri tavalla. Täällä on kirkkaamman värinen tässä edessä jossakin valkoiseksi pisaraksi jätetty ihan paperi. Ja toisella on päällekkäin tehty peittövärillä, eli kuossilla vaan. Eli tällainen hauska voisi miettiä, että hänellä on joku sellainen musta puku päällä, mutta hauskaatkin tällaiset iloiset joulukin elementit, kuten punaiset saappaat ja tontula myöskin päässä. Joo, tästä tulee kolmas ja kaikki ne, tämä ihan pelkästään hahmoteltu, tämä alkuvaihe hahmoteltu lyykynällä ja tästä puhuttiin vähän niin kuin enemmän silmästä, minkälainen silmä, minkälainen muoto voi silmällä olla. Ja sitten vielä tuli mieleen, ettei olisi vain kaksi suoraa sellaista keppiä tästä vartalon alta, mutta ihan hyvä löytää tällaisia niin kuin taipumiskohtia, joten niin kuin polvena. Itse asiassa niin kuin nivel, se on helppo näin ja sitten täällä vaan ympyrää. Ja sitten sä voit miettiä, mihin kohtaan se tavallaan niin kuin taipuu. Toki yleensä jalat linnulla ja monellakin eläimellä. Täällä on sellainen nivel, mikä taipuu sinne taakse. Se riippuu tietenkin mistä kulmasta katsotaan sitä lintua. Noin, mä kävin vielä vähän uudelleen, muistuttelen, minkä takia ne ovat tuossa 3 täällä vierekkäin ja kaikki ne ovat vähän tehty eri tavalla, eri tyylillä. Ja sitten mä uskon, että 3:stakin tulee vielä mielenkiintoinen tapaus. Mä ajattelen kuitenkin sitä kokeilla tätä suolaa, ja vähän vesiväriäkin.
Mä otin vettä ja vähän sitä mustetta. Ja mulla on tämmöinen hieno suola, merisuola. Pikkasen pistelen sen sinne, katsotaan kuinka vaikuttaa. Meillä oli tunti, josta puhuttiin suolaan ja musteiden yhdistelmästä. Ja tämä on tosi kiva. Joskus se toimii hyvin. Se riippuu mille paperille ja kannattaa vaan sitä kokeilla, vaikka se ei heti, jos onnistuisi. Et se vaihtaa vaikka paperia ja kokeilla sitä uudelleen. Ei välttämättä jokaisesta paperistakin. Mullakin muistaakseni oli viimeksi näin. En tarkkaan muistanut, mikä paperi tänne olisi sopiva. Paperi alkaa levittämään kauniisti. Ja jaloissa voisi olla esimerkiksi vähän tällaisia hauskoja, vähän vaikka raidallisia sukkia, jos ajattelen, se on tällainen. Vähän niin kuin piirretty, ei oikein todellisen tuntuinen, vähän niin kuin hauska tyylinen kuva. Noin, ja kostealle jatkaan vaan. Sen takia musteet vähän leveä kauniisti ja tähän taas taipumiskohdalle pistelen pikkasen lisää sävyä. Noin. Eikä hirveästi tähän tarvisi. Noin, mä huomasin tää paperi, se imee melkein niin kuin heti. Sen takia tää varma suolan kanssa, en tiedä kuinka tässä tapauksessa minä menestyin. Mutta katsotaan, ja tähän silmänkin voi, koska se on tehty ihan mustavalkoinen vaihtoehto. Kokeilen vaan, onko se vähän niin kuin kuivunut, jotain uskallan laittaa vähän tuossa tummuutta ja väriä tähän silmän kohtaan. Saattaa olla, että vielä vähän kosteita. Sellainen voi olla esimerkiksi. Toki vähän suola vaikuttaa, jos huomaa, että tähän tulee tällaisia kivoja jälkiä. Pikkasen pieniä sellaisia sinertäviä pisteitä voisi tulla. Noin, ja pistelenkö mä jalat, koska edellinenkin maalaus oli semmoinen punartava, perinteisen punainen jouluväri, mutta joulu on kuitenkin saattaa olla. Voi olla erisävyinen kuin vain pelkkä punainen. Erilaisia sävyjä tänne mahtuu. Mä teen sen tyyppin tähän ja
koska jonnekin, mitä se voisi olla vielä? Jonnekin kirkkaasti sinistä kyllä kaipaa semmoista tämmöistä joo, vahvempaa. Kyllä. Laitanko sinne sille joku lakki tai en ole varma, tarviiko. Sitten varmaan nokkaa ei nosta vielä vähän pysty. Minkä väristä nokka pitäisi olla ja jotakin lertävää. Se voi olla iloisesti auki. Elikköhän tällainen laulavainen tyyppi. Nyt mä ajattelen, mitä mä pistelen sinne päähän. Totta kai. Nyt tuli hauska. Ei se enempää. Kun tekee vähän enemmän ja jatkaa vaikka samaa aihetta, mutta koko ajan tulee uusia ideoita ja oivalluksia. Sitten kun se kuivuu, mä ajattelemaan voisin pyyhkiä siistimmäksi. Noin kaikki. Tätä mä haluan jättää tänne. Korosta. Uusia ideoita. Semmoinen reipas. Tämä oli tehty mustalla suolaa ja vesivärit sekä vähän akvarelliakin oli mukana. Mitään muuta ja hahmottelen vaan alustavasti. Noin 250 grammaiselle paperille. Ja sitten jos sitä vaikka ottaa pois, esimerkiksi sit kun pyyhkiä kaikki noin esiviivat toiselta ei ole pakko, koska silloin jokainen käsin tehty maalaus jää ainutlaatuiselta tuntuu. Ei välttämättä näitä esiviivojakin ottaa pois, mutta sitten oman tällaisen signerauksen vaikka voi laittaa tai joku sana ja sitten vähän paksummalle sinikselle esimerkiksi, jos olisi sellainen sininen ton sävyinen, kobolttisävyinen kartonki laittaa. Siis tulee upea. Tulee tosi hieno semmoinen tuliainen. Niin vaan. Nyt oli semmoinen yllättävää, hauskaa, vähän joulutunnelmallinen ja vähän humoristinen lintuaiheinen tunti, josta minä kiitän ja toivottavasti jatketaan ensi kerralla ja jos sulle oli hauskaa, laittaa vaikka peukkoja tai kommentit tämän videon alle. Teidän kanssa ole taidemaalainen Svetlana Ruoho ja toivon sulle mahtavia ja hauskoja iloisia maalaushetkiä. Moi moi!